Joo, ja tässä on laitettu, kato, nauhoitin Tuukan koko oikeudenkäynnin ja annan tekoäly analysoida istunnon puolueettomuuden. Ja tässä on laitettu merkittävä poikkeamia rikosprosessin periaatteesta, jonka mukaan syytetyllä annettava mahdollisuus esittää näyttöä puolestaan. Tuomari käyttää harkintavaltaansa supistavasti, vaikka väitetyt teot tapahtuvat työyhteisössä. Puolustus haluaa osoittaa työpaikan kulttuuria sen, että häirinnässä ei tehty ilmoituksia. Tuomari toistaa usein otteeseen, että ei lavenneta keskustelua. Eli siis oltiin niinku, tuossa kaikki on laitettu, nauhoitettu keskustelu ja sitten laitettu tekoälyllä analysoitavaksi koko juttua. Tälleen ne jää nyt virkamafiat kiinni, mutta ei sit tässä mitään tapahdu siltikään. Sama tuomari saa jatkaa töissä. Täällä kato, torjuu kaikki todisteet ihan laittomasti. Käräjäoikeuden ratkaisu voi olla laillinen, mutta sen tapa esitellä päätös ei ole tarpeen, ei käsitellä koko yrityksen toimintaa. Voidaan kokea vähätteleväksi. Todistustakaan jakautumisen kannalta tällainen linja suosi helposti syyttäjää. Tuomari myöntää, että syyttäjän todistajilla ei ole omia havaintoja, mutta ei aseta kyseenalaiseksi heidän kuulemistaan. Sen sijaan hän puuttuu nopeasti puolustuksen todistajan merkitykseen ja hylkää osan etukäteen. Täällä on laittu kunnon analyysit lisää. Ihan korruptoitunut tuo oikeuslaitos. Tuomari oli nainen, syyttäjä oli nainen, asianomistaja oli nainen, avin juristi oli nainen. Ainoa miehet salissa olivat Tuukan avustajat ja Tuukan tukijoukot.